Mutta sitten näin yhden varkkurin, tuon avulapa akkuni lataankin virralla varren. Ja kaapelit esiin kaivettiin ja lapsellisesti luultiin niin, että autoni käyntiin saataisiin virralla varren. Virralla varren, virralla varren, että autoni käyntiin saataisiin virralla varren. Virralla varren, virralla varren, että autoni käyntiin saataisiin virralla varren. Me ruvettiin sitten lataamaan, mutta eihän sitä tullut paskaakaan. Ei syttyisi taskulaan mukaan virralla varren. No molemmat akut purkaantui ja kumpikin kuski vittuuntui. Ei elektroni saatana kauas ui virralla varren. Virralla varren, virralla varren. Ei elektroni saatana kauas ui virralla varren. Virralla varren, virralla varren. Ei elektroni saatana kauas ui virralla varren. Huoltoasemalle autoni hinattiin ja se mekaanikkokin sanoi niin. Oli tyhmää, että yritettiin virralla varren. Rajallissa käyntiin autoni sen ja lähti käyntiin myös kaksitahtinen. Mutta toista kertaa yritä en virralla varren. Virralla varren, virralla varren. Mutta toista kertaa yritä en virralla varren.